kakkosvaiheessa enää mitään menetettävää. Tuossa on vain ainoastaan voitettavaa. Ja varsinkin just Alonson kohdalla, niin se on ainut tapa, että jos mennään tuonne kärin. Ja siinä on Nelson Piqué. Ei olisi melkein kannattanut nyt lyödä se veto kiinni sitten heti. Kyllä. Näin siinä sitten. Siinä ei kestänyt kuin 2 minuuttia valitettavasti. Ja nyt millään tavalla haluaa olla vahingoniloinen, enkä missään tapauksessa ole, mutta jotenkin se oli odotettavissa. Ei siinä muutakaan voi sanoa. Ja tässä sama, se tilanne tulee. Sama paikka, missä Alonso ajoi pitkäksi, mutta ei ollut tuo. Ei ollut, siellä oli vaan ensin vähän niinku esimakua ja nyt sitten tuli tää ulosajo. Näyttäisi Sainte-Devotilta tuo, ja onkin nimenomaan tuo radan ykkösmutka.